No niin, hyvää päivää kaikille. Ja nyt te testissä grillimaisterin kanan paistileike Spicy Shortvesti. Tuollainen. Tässä on se 900 grammaa paistoaika, 15-20 minuuttia. Nyttehän me tehdään sit silleen, että meillä on levy päällä. Nyt ei pistetä mitään muuta kuin sitten eri sipuleita vaan joukkoon ja tommosta, niin ei mitään mausteita aleta sit erikseen tunkemaan. Hetkonen, pistetäs tota. Tää on semmonen yksi asia, mikä pistetään, on tää voi. Voi. Se pitää muistaa. Tulee toivottavasti erittäin hyviä. Sitten pistetään nämä meidän kanat. Kanat porisemmaa tänne. Kohta ensimmäinen viikko töitä tehty ja loman jälkeen on se aina yhtä raskasta palata töihin lomilta. Siinä meillä on nyt vesikattila tuohon ja mihin tulee sitten makaronit, vähän öljyä, erittäin hyvää, toivottavasti. Joo, tuossa aikaisemmalla videolla testattiin näitä saman tyylisiä kanoja eri mausteilla. Oli nekin hyviä, tehtiin uunissa. Uunissa ne, käykää katsoa se video. Se oli toi riisikeitin ja kanan paistileipä. Sen niminen video, jos haluatte käydä katsoa, niin löytyy sieltä mun soittolistoistakin. Pistetään vähän sipulia. Mä pistän sipulit tässä vaiheessa. Mä en tiedä mikä siinä on. Mä pistän. Noin. Sitten. Tehdään pari ison valkosipulia. Tää on tämmönen
suht nopeakin ruoka. Mulla on näitä 4 näitä ruokakermoja, niin Pohjolan meijerin laktoosit on 15%. Sitten vähän ruokajuomaa, vähän Sodastreamin limua. Noin. Mulla on tämmöstä kolajuomaa tohon Sodastreamiin. Tää on mun mielestä ollut todella hyvä. Tää maksoo, olisiko ollut joku 4 euroa toi pönikkä, ja sillä pystyy tekee 8 litraa. Ollut kyllä ihan maukas tämä. Kattokaa sitten, miten se kuohuu tuolla, kuplii. Laitetaan ruokakermat tonne. Siinä. Sitten annetaan siellä hetken pienen muhian nää kanat. Tästä saa joku 4-5 annosta, 6 ehkä. Mitäs nämä kanat makso? 9 euroa. Makaroni, puoli pussia vaan menee suunnilleen, niin ei se monta euroa ole. Sipulit ja 2 euroa annos. 2 euroa annos. Laitetaan vähän tota suolaa. Sitten mut tuntien, niin ei laiteta tätä tuohon kanakastikkeen joukkoon nyt, vaan otetaan sitten vähän ruokapöydässä. No niin, meidän vesi kiehuu, niin pistetään se neloselle ja makkaroni. 1.4 desiä. Elikkä meillä sitten kestää vielä noin 8-9 minuuttia tämä ruoan laitto, niin päästään syömään. No aika tasa 8 minuuttia makaroni, niin sitten se on hyvä. Elikkä tästä tulee sitten teihin kanssa pariksi päiväksi ruokaa, ja sitten kotona se, mitä töitten jälkeen syö, ja et silleen tämmösiä mä kokkailen ja yleensä niinku arkipäivillä, kun duunissa on, koita vähän katsoa semmoista vähän terveellisempää, ja viikonloppusi sit välillä vähän ei terveellisempää, ja tommosta, niin kyllä on ainakin silleen, että toi, kun mä poljen töihin aika pitkän matkan, niin mulla on 34 kilometriä suunnilleen ettis takaisin työpäivä polkien, niin siinä täytyykin vähän katsoa, mitä suuhunsa laittaa.
tukisi vähän sitä polkemista, vaikka mulla onkin toi sähköpyörä. Niin sitten tulee vähän kumminkin semmoinen parempi olo. Tästähän nyt tietenkin puuttuu toi vihannekset, kun mä unohdin ostaa. Yleensä mä syön aika paljon vihanneksia tälleen arkipäivisin. Viikonloppuisin ne yleensä jää kokonaan pois. Sitten nää on todella hyviä kanssa. Näitä on sit syönyt aina yhden päivässä. Banaania, omenaa ja vähän puuroa sekamarjoilla ja aamusi puuroa ja sekamarjoja. Joo, hyvää. Koita jättää tuota leipää vähän vähemmälle, mutta se on välillä vähän vaikeeta, kun tekee niin paljon mieli kunnon vaaleita leipää. Leivän suuri kuluttaja olen minä. Varsinkin paahtoleipää silleen, että aika useasti tulee tehty uunileipiä. Kohta valmista. Aletaan mennä tuonne ruokapöytään päin seuraavaksi. Tällainen tästä sitten tuli. Oikein hyvän näköistä. Kyllä on hyvä tuoksu. Oikein hyvä. Kastikekin on onnistunut oikein hyvin. Oikein hyvä tämä kana ja tämä marinaadi omaan makuun. Kanastakin tuli oikein hyvä. Mutta niin kuin mä sanoin, niin vähän vaatii tätä Fire Demoni. Noin. Siinä on ihan hyvä määrä. Toi pistetään pois. Tuo oli siitä korkistani. Ei hyvä. Kertynyt ajan mittaan siihen korkkiin sitä, niin oho. No nyt on. Nyt on potkua. Kannattaa kokeilla. Sopii heti paremmin toi Fire Demoni tähän. Sitten vähän limpparia. Mitäs te yleensä ruokaa laitatte? Jos pitäis päästä mahdollisimman halvalla. Niinku vähän tääkin. Eihän tää ootko suunnilleen. Olisiko joku 2,5 euroa annos? Oho.
Meinaa vähän olla tulista. Se on ihan hyvä. Saakin vähän olla. Oli tää pelkästäänkin ilman tota Fire-demonia todella hyvä. Mut ei mitään hei. Kiva jos katsoit tänne asti videon, niin peukuta ihan kumppipäin tahansa haluat ja se auttaa paljon mun kanavaa ja tolleen kattokaa mun muutkin videot mitä löytyy, niin ei mitään, hyvää päivänjatkoa ja hyvää päivänjatkoa. Se on moro.